pikku tukit sitten. Semmonen hommeli. Nyt on tuota ekstra pitkä pääsiäispätkä tulossa tässä parasta aikaa editoin ja kahtelin tuota. Pitää vaan laittaa kohta tuota lattautumaan se ja se on varmaan tuossa tunnin, puolentoista tunnin päästä eetterissä. On laajosta laittaa asiaa, on kahtokaa ne tiedät. Ja viikonlopulle yritän saada taas kuvakollasi video, kun siitä on tullut hyviä kommentteja ja hyvä suosio ollut niillä. Kokkola on semmoinen.